se minkä sai muun nisältäin. Täällä hallin hiekasta nous, jalkatalo kenties superbous. No, yksi ilmainen uusinta. Tästä saadaan sitten nää. Tämä lauantai-illan kamppailu. Rovaniemen palloseura, Kokkolan palloveikot käyntiin ja KPV:n pallon hallinnalla. Rohkeasti lähtee Rops peliä avaamaan alakerran kautta ja se tuottaa ainakin toistaiseksi tulosta. Jussi Niska pääsee boksiin, kääntää oikealle jalalle, laukoo, Lasarev torjuu jalallaan ja jatkotilanteessa ensimmäisenä KPV-pelaajista Pietro Kytölaakso. Siinä oli hyvä hyökkäys pallo seuralta. Ensimmäinen laatuaan Jussi Niska pääsee siinä on takana. KPV nostanut sinne kaikki. Lähes kaikki pelaajat boksiin. Vidieskuk ja Ihalainen ainoastaan lähempänä puolta kenttää. Kova laukas lähtee! Ja se painuu aina maalin saakka. Se painuu aina maalin saakka ja kuka smokkaa kuin Kyle Kuringaa. Toinen kaukolaukaus näissä karsintavaiheissa ja toinen maali. 32. peliminuutti Oulun Karamasala Areenalla ja KTV siirtyy komealla Kalkuringan maalilla 1-0 johtoon. Kuringan omasta rajaheitosta mies saa pallon itselleen ja laukaus lähtee siinä ilmeisesti Mujusen edessä maskia jonkin verran. Noona Kuittinen pysäyttää Jusa Ihalaisen menon. Peli kuitenkin jatkuu. Kytölaakso lähtee laukomaan vasurillaan, mutta tässä ei Rops maalivahti Miikka Mujusella vaikeuksia ole. Vasemman kautta uuteen lähtöön. Pallolinjan taakse. Didis Lutumpa pitää. Nyt on paikka iskeä, mutta ei saa Lutumpa pitää palloa maaliin. Miikka Mujunen palloa ja nyt on Ropsilla paikka. Paikka vasta iskuun. Vertti Hännisellä on tilaa tulla keskikaistalta. Palloa Veka Pyynylle. Pyyny kääntää vielä taakse ja siitä. Siitä viime hetkellä KPV-puolustus pystyy tilanteen selvittämään. Siinä on Augusto. Vasemmalla on tilaa. Sieltä palloa pelataan Mäkiselle. Mäkin laukoo ja Mujunen torjuu. Kentällä silti olevan. Sitä ei vaikea aloita arvata, ettei näissä triplavaihdossa pysytä mukana, kun Elmer Hirvonen tasoittaa kamppailun 1-1. Vaihtomies Hirvonen pääsee täräyttämään pallon Lazarevin selän taakse ja ropsaa uutta virtaa, kun 67. peliminuutti on käynnissä. Elmer Hirvoselle kauden ensimmäinen maali ja kap. Tämä nimenomaan kapkauden ensimmäinen osuma. Haierman. Mäkin enää ottaa Kytölaakso mukaan. Kytölaakso keskittää vasemmalta kaistalta. Ja siellä on KPV 2-1 maali. Melko lähellä, etten sanoisi. Maalin saakka tuo. Jatko ei kuitenkaan kimpoa. On rovaniemeläisten onni, kokkolalaisten harmi. Tässä tilanne vielä uudestaan. Siinä pääsee Joonas Paananen. Joko syrjällään etsii Elmer Hirvosta Hänninen. Sitten lähtee Kuittisen pommi ja Lasarev torjuu eteensä. Noa Lehtonen siinä jatkopallossa ensimmäisenä. Ajande rantamassa Ropsin vapaa potkua. Se annetaan sinne 16 viivoille. Se pom! Putoaa siihen Hirvoselle, joka jolla kyllä ratkaisuhalukkuutta löytyy yllin kyllinä. Muolittain ohi potki. Siniska lähtee. Lähtee laidalta nousuun. Pallo ei oikein meinaa siinä mukana pysyä, mutta pysyypäs kuitenkin. Niska pystyy jatkamaan Lutumpa pitaille ja tässä on paikka ja sinnehän se painuu! Didis Lutumpa pitää! 93. peliminuutti ja Raps iskee viimeisellä mahdollisella hetkellä voittomaalin 2-1 ja ne kaksi lisäpistettä. Ne tulevat tämän maalin myötä ja tähän
maaliin ison syöttöpisteen ansaitsee ilman muuta Jussi Niska. Loistava nousu vasemmalta laidalta, taistelua keskikentällä ja mikä syöttö. Mikä syöttö Didis Lutumba Pitahille, tässä vielä nähdään loistavasti siitä linjan välistä. Pietro Kytölaakso ei pysty Lutumba Pitahia pitämään kurissa. Otteluja ja päätöskierrosta nimenomaan siirretty. Siitä ilmeisesti vielä tarkempaa tietoa ole, milloin tuo lohko saadaan pelattua loppuun asti, mutta tämä lohko on pelattu täällä Oulun Garam Masala-areenalla päättyneen ottelun myötä. Rops voittaa Kokkolan Palloviikot päätöskierroksen ottelussa lukemin 2-1. Didis Lutumba Pita päästi Ropsin pälkäästä 93. peliminuutilla syntyneellä maalilla. Elmeri Hirvonen, toinen niin sanottu testimies. Toisen maalin tekijä KPV:n Aino Kaisesta vastasi avauspuolikkaalla Kyle Kuringa.